Hei, mun nimi on Petri Vauramo ja tervetuloa tänne Helsingin ydinkeskustaan Kluuviin. Mä vien teidät seuraavaksi tutustumaan asuntoon, joka sijaitsee tässä Vuorikadulla. Asunto on ydinkeskustassa, mutta täysin sisäpihan suojassa ja rauhassa. Lähdetään katsomaan. Tervetuloa sisälle, joten ei muuta kuin käykää peremmälle, olkaa hyvä. Tervetuloa tämän kodin sydämeen, eli tähän olohuone, ruokailutila, avokeittiö tilaan. Tästä tyylistä ja hienoista materiaalivalinnoista voi jo päätellä sen, että tämä asunto on aikanaan remontoitu. Niin se on täysin sisustussuunnittelijan käsialaa. Sen huomaa monista hienoista yksityiskohdista. Mehän ollaan tosiaan kaupungin ydinkeskustassa Vuorikadulla. Vuorikatu on tosin hyvin hiljainen, rauhallinen katu, jossa ei ole läpikulkuliikennettä. Ja me ollaan täällä sisäpihan puolella. Mutta siitä huolimatta tämä on suorastaan hämmentävän hiljainen asunto. Mistään ei kuulu mitään ääniä. Ja me ollaan ihan kaupungin keskustassa. Ja tämän todella ylellisen eteishallin varrella on reilusti säilytystilaa. Tämä kylpyhuone on myöskin todella ylellinen ja tilava. Ja pesutornillekin täällä on todella hyvin mietitty paikka tämän peilioven takaa. Eli jos olette etsimässä asuntoa Helsingin ydinkeskustasta, haluatte kuitenkin, että asunto on hiljainen, rauhallisen kadun varrella, arvostatte tyylikästä ja laadukasta asumista, haluatte, että kaikki kaupungin palvelut on lähellä, kulttuuritarjonta, ravintolat, kahvilat, kaupat. Tässä voisi olla teille juuri sopiva vaihtoehto. Mun nimi on Petri Vauramo ja kiitän, kun katsoitte videon ja tervetuloa tutustumaan paikan päälle.